Jorma Lappakokko haastattelee Veikko Periä, syntynyt 13. maaliskuuta 1917 Veikkalainen Sivatinkylässä. No 17 syntynyt, niin tuotte sitten käynyt kuitenkin hyvissä ajoin ennen sotaa asevelvollisuuteen. 38. Eli vähän ennen sotaa. Mutta te kerkesitte siviiliin ennen kuin sota syntyi? Olin siviilissä, pääsin muutama kuukauden olin pois. Joo. Oikeasti tuo suojeluskunta? Just. Oliko suojeluskunta, onko tämä teidän kotitalo, missä me ollaan? Ei, tämä on tuossa mun kotitalo. Toki ihan lähellä, just. Just. Mutta oliko suojeluskunta täällä sitten semmoinen niinku voimakas tai vahva, ja oliko se suosittu? No en mä tiedä, oli mitään, en minä ollut. Joo. Miltä se suojeluskunta touhu teidän silmissä näytti? En viitti kaikkiin sanoakaan, mitä näytti, mutta näytti, mitä näytti. Niin. Teidän asia, mitä näytti. Niin, mutta että, kyllä ne tämmöisiä asioita ihan hyvin voi tänne sanoa, ettei se... En minä tykän koko huusuomista, niin näytin. Joo. Eihän se on ihan selvää, että yksi touhu miellyttää toista ja toinen toista, ja kaikkien tarvitsee samia samasta. Ei Suomessakin. Mutkittain siellä kouluun laittamies, minähän muu ei pelota yhtään sellainen, että minä joudun. Joo. Kun oli kaikki, jotka oli suoskulla, ne meni kouluihin ja niin. Omille heti. Ja... Niin. Just. No, sotaväes, niin tulitte se rannikkotykistä. Mm. Oliko se niin, että tuotte kirkonmaa sen? Rankis oli nolossa. Just. Ja oliko nyt tämä Mäkeläisen Emil just siellä teillä? Siellä oli ennen joukkojen johtaja, samassa joukkoja. Just. No minkälaista se sotaväki silloin oli? No sen nyt tiedän, miten se oli. Mentiin yöllä ja päivänä. Joo. Siellä oli hammassa resurssa milloin mitäkin. Joo, joo. Siellä oli sitä simputtamista kanssa. No se oli oikeastaan sitä kaikki. Ai jaa. Siihen aikaan. Joo. Ja nykyään saa semmoinen tehdä. Ja kuulin, en muista keneltä, mutta kuulin juuri siitä, muistaakseni Rankista, että siellä oli jossain, oliko se talvella, juostu jotain tykkiasemaa ympäri. Se oli joku liukastunut ja oli oikein henkinen. Muistatteko tämmöistä? En mä oikeastaan sellaista muista. Ei silloin ollut. Joo, se saattoi olla, että oli niin monta haastattelua. Se on ollut aikaisempaa. Joo, voin olla paljon. Muistan, että eikö sitä ei ole kuollut toi... Eero. Kukaan Eero. Puhutti toi toi. Näkö sen Eero tai yksi. Se kuollut sota vähän. Niin, mutta eikö siihen tullut joku sairaus? Ei, en ole varmaan. Mä muistan, että ne ennen ratakeskuhumiskaudella. Joo. No, sitä tietysti sattuu, kun on meno tuommoista, niin kaikenlaista. Ei, minä ottan sitä niin vakavasti. Olitteko työ niin kuin tykkimies? Tykki. Se oli mittari. Aha. Etäisyysmittari. Just. Mutta kuuluuko se niin kuin tykkimiehistöön? Kyllä. Kyllä vähän tykkykoulutus, paikkakoulutus piti, mutta en vielä muista siitä mitään. Joo. Ammuitteko työ kuitenkin? Tai oliko siellä ammuntoja? Oli. Kirkonmaassakin 10 000 ammuntoja. Joo. Tai mittarille. Joo. Sitten ne saa hirvittävät kampuun. Joo. Ne on aikamoisia paukkuja varmaan. No, näin on kun sellainen humakkaa. Se on, ei se muuten ole kova paukku. Se on sellainen hupsaus. Niin. Niin se on niin iso, että se lähtee aika hitaasti sitten. Mettä paloa siinä oli ihan silloin heti paino sinne sammittamaan. Ja sieltä tuli liekkiä aika pitkästi. Joo. No sitten te kotiuduitte sieltä sotaväestä ja silloin oli 39 syksyllä. No ehditte hetken aikaa olemaan kotona. No sitten aika pian kutsuttiin takaisin. Olitaan sen koko kesän kotona. No kesän, niin. Joo. Keväällä pääsi pois. Just. Ei vielä vain haarukoin noin suurempi. Minä muistan tammikuussa on päästy pois, koska minä silloin jo vähän sen niin kuin tyylättiin yhteen. Joo. Just. Jouduitteko sitten ennen talvisotaa niihin ylimääräisiin harjoituksiin?
vai joutuisitko sitten suoraan niin kuin vasta kun talvisota sitten? Ei, se oli vähän ennen, mutta siitä vei mustaan maa. Joo. Oliko se mustas maa silloin mitä? Ei, se oli jotain piiskatykkiä, siellä oli jo sellaista. Joo. No mikä, teidät vaan vietiin sinne ja sieltä sitten jaettiin eri puolin. Kyllä mittariporukkahan sielläkin oli, mutta en minä tiedä. Niin, olihan. Eikö siellä ollut kuusi tullut tykkiä? Jossain vaiheessa oli. Ilmeisesti niitä sitten vähän myöhemmin tuli tykkiä sinne. Olisiko ollut välirauha? Kyllä oli siellä tykkiä. Taikka siellä mittarin jo. Joo. Minusta on sellainen Männrikin lannin, niin se oli sitten tykkiä vaiheessa. Ai jaa. Uus oli vartiossakin silloin, kun kaikki muutkin. Joo. Lami. Se on kuollut sitten. Joo. Teitä ei ole kovin iso porukka ollut. Ei. Siinä oli, muistan, että yötä päivää oltiin siellä mittarilla. Se on niin kuin kahta löysiä muistaakseni. Joo. Se on ollut vain kuusi henkeä. Joo. Mitä se semmoinen mittari nyt sitten tekee? Mitä siellä pitää tehdä, kun siellä läjytään? Luetaan jotain suuntiin. Joo, seurataan liikennettä. Ja... Ei siellä oikeasti näe mitään. Niin, niin. Nyt on tykkis nykyään, on mittari siellä on maan älyllä. Joo. No muistatteko, miten se talvisota sitten? Tai siis, mitä se tapahtui sitten siinä, kun missä tuolitte? No tiedostuin, kun siellä nyt vähän ennen kuitenkin oltiin siellä saaressa. Joo. Että rupesi koneet pommittaa ja lentämään siellä. Joo. Se kummemmin sitä osa. Joo. Niitä koneita ei sitten mille minkään mahtaneet, ei semmosia pyssyä ollut, mitä ne. Niitä... Ei. Menivät ja tulivat, miten halusi. Kivääri, mikä siellä antoi, niin se oli sampaa, vaikka se antoi kivää. Joo. Tuli jälkeenpäin silloin. No mitä se ennen talvisotaa, muistatteko, mikä se semmoinen niin kuin mieliala, oliko se sota semmoinen, mitä odotettiin, tai että ei tietenkään odotettu, mutta että kuviteltiinko, että se sota tulee vai ei? No tietysti sitä jokainen vähän ajattelee, koska nyt oli aikakamma jo toiset siellä. Niin. Niin kuin kannaksen. Joo. Tehtiin linjoja. Joo. Ja kyllä siellä on paljon tehty, kyllä mä joskus sen käynyt. Niin. Siellä piippaatti. Mannerheimiin. Joo. Mutta ilmeisesti kuitenkin vähän oli semmoinen toivo loppuun saakka, että se sitä ei tulisikaan sitä. No en mä tiedä, että se oli jotenkin niin rauhallista porukka. Joo. Ja toivon, ainakin muistan hyvä, että siellä ei politiikkaa, siellä ei puhuttu sotaa. Se on ihmeellistä. Joo. Niin. Se teidän porukka, niin oliko se näitä paikallisia vai oliko se vaan sieltä täältä tullut? Mä olin oikeasti sellaisessa porukassa, ettei siellä ollut muita ketään kuin minä täältä paikalla. Joo. Mistä ne muut? Mä olin Länsi-Suomesta. Askaisista oli paljon poikia. Ja sitten oli noita kurrijolia. Ihan ruotsinkielisiä. Niitä ei nyt ihan paljon näitä suomenruotsia. Niin, niin. Että puhuvat niin kuin äidinkielellä. Ei, se oli vähän sellaista. Minä ymmärrän sellaista rukkaa ensin. Ai jaa. Olisi teillä sitten niin kuin... Olitte jakaantunut suomenkielisiä ja ruotsinkielisiä? Ei, kyllä sekaisin siellä oli, mutta että kuitenkin. Jossain vaiheessa siellä saaris, kun Kiisaarista ei mikään saksia tuli, missä on. Niin. No ei se nimi niin tärkeä ole. Niin, tuota... Mä olin yhden konekiväärin sitten niin kuin ammuksen kantaja, tai ammuksen hommassa. Joo. Se on sellainen laitur siellä ylös. Se on niin koivistolla pennellut sellainen pieni laitur. Siellä on ne ammukset, niin kukaan mennyt hakemaan, minä hain yhden laatikon sieltä sitten. Ja musta se kessu viskas konekiväärissä lukon mettää ja lähti lipettiin.
Oliko se sitten niin loppuvaihe? No se oli sellaista rähinäähän se nyt oli. Joo. Joo, ja toiset viskas kiväärit. Minähän verkele kiväärin, minä viskin viimeiseksi. Joo. Alkaa puhua itse siitä, mutta että siellä ei ollut mitään. Joo. Mä ymmärrän sellaisia miehiä miten. Joo, joo. Mutta tämä ei ollut talvisodassa? Ei, vaan se oli jo. Niin, en mä talvisodassa ollutkaan. Ei. No se teidän talvisota, jos koitetaan mennä sitten tuommoisessa järjestyksessä, niin se oli tietysti se mustas maas koko ajan. Siinä oli ulkotammi. Ai jaa. Suurimmin osin oli. No mitä siellä ulkotammiossa piti? No se on arvittinen paikka. Just. Minkälainen porukka siellä? Siellä oli kaksi sellaista hiihtoporukkaa, että vuoro yhä hiihti. Joo, niin kaksi ryhmää tai niin, kaksi. Niin. Joo. Tai joukko, että se on just. Mä muistan monta enää siinä. Joo. Muistatteko joukkojen johtajien nimiä tässä? En minä muista niitä. Joo. Mun velimies oli yksi. Joo. Mutta silloin, jos teidän velimies oli siellä, niin sitten sinne tuli jo tätä porukkaa. Mitä? Sitten siellä oli jo tuttua porukkaa. Se no oli siinä. Nämä oli jo suurin osa täällä tuttua, mutta että sitten kun meni etemmän, siitä hukkui ihan kokonaan vastaan. Joo. Mutta oliko se silloin jo tätä Reposen rykmettiä täällä talvisodassa? Oliko se joku eri? En mä tiedä, olisiko vaan ollut. Joo. Eikö siinä oli... Tätä siinä oli sunnut niitä pankkuja, niin en muista. Joo. No kumminkin, niin tapahtuiko siellä ulkotammiossa mitään? Ei mitään. Joo. Kun oltiin vaan. Joo. Eikös jossain vaiheessa ollut joku tämmöinen ammunta, että ne venäläiset yritti tälle puolelle sitä jäädä? Ne oli täällä pisimpuna. Täällä Mustanmaan. Joo. Sitä Mustasmaasta pisiä siinä pitkänä. No ei. Kävelaaren. Joo. Siellä niillä oli jotain kahdella. Joo. Et se ei tee teidän nyt sitten kommentin. Ei, ihan siinä porukko sun. Joo. No se talvisota sitten loppui ja kuinka pian teidät kotiutettiin siitä? Pitikö olla pitkään vielä, kun sota loppui? Mitähän se nyt oli, kun pääsin talvella pois. Kuitenkin talvella, ettei se mennyt kesään tai kevään? Ei, se oli ihan kevättä. Mustasta maasta tuntiin jalkaisin vielä ylittämällä pirohapuolella jäätämällä. No se oli varmaan aika pian sitten sodan jälkeen. Niin. Sota loppui maaliskuussa. Sehän oli kova talvi. Minkälaiset vehkeet teillä oli siellä? Tavalliset vehkeet. Mutta sotaväeltä saitte kuitenkin. Mm. Teltat oli semmoista tarkennitte. Oli teltta. Ulkotammiossa siellä oli sellais poukamassa. Joo. Siellä oli lämmin. Joo. Mutta ei kuitenkaan mitään majaa vaan joku teltta vaan. Ei, se oli. Toisiin paneja toisiin oli kuulla. Joo. Niin varmaan. Ja kukkaru muisti lämmittää aina. Joo. Muistatteko te semmoista, kun se on ennen sotia ainakin se semmoinen väki, joka oli näissä IKL-suojeluskuntahommissa ollut ahkerammin mukana, niin ilmeisesti oli odottanut siitä Saksasta kovasti tukea, mutta sehän meni myttyyn sitten talvisessa. Niin, mutta me oikeastaan... Oli IKL, oli äittänyt. Joo. Muutamia, mutta ei mitään. No ei, mutta se nyt oli. Kun saa sitä porukkaa, että ne heitti puolet toisille milloin minnekin. Joo. Mutta pääsitte kotiin kuitenkin sitten kesäksi ja kerkesitte vuoden olla välirauhan ajan. Vajaa vuoden tietysti. Siinä on vuotta katalla. Kesäkuussa se alkoi sitten merkityksi. No niin. Niin. Joo. No sitten piti lähteä uudestaan. Joo. Minnes teitä viet? Kuorisalo. No. Sinne on joku muukin. Joku muukin just näitä rantaa. Se taisi olla semmoinen rantapystyn semmoinen. Joo, siinä on se keräyspaikka. Joo. Saatte hajottaa sen. Joo. Ja sitten yksi kesä oltiin silloin vuotta
Mulla mietti, oli 6 vai 7 äijää, Haminan puolen äijää kaikki. Niin. Jossain niistä pienimmässä saaliin syntiin sitten. Ja sieltä sitten. Ei kertaa huomattaa, tuonne Koivista. Siellä on jako siitä. Ettehän tuo siinä Pisissä ollut? En ollut. Siellähän kävi joku rähäkkä. Niin, se oli silloin talvisotalaisessa. Se taisi olla jatkossa noin alussa. No niin kuin näin. Jaa, voi olla. Koska siitä Kuorsalosta just sitten. Joo, joo. Se taisi jatkossa noin alussa olla. Joo, joo. Joo. No sitten kun teitä vietiin sieltä Kuorsalosta eteenpäin, niin joudutte sitä siinä niin kuin hyökkäysvaiheen aikana, alkusodasta, mihinkään rähinöihin. Hyökkäyksen jälkeen. Joo. Et Koivisto oli tyhjä, kun teillä oli. Joo, joo. Mutta siellä oli varmaan sitä venäläisen roipetta joka paikka päin. Joo, niin. Sitä nyt on. Sitä on siellä. Oli se iso. Mikä perusolusta. Missä me soin tavaraa paljon siellä. Niin juu, se motti siinä. Niin joo. Orlannilla, mikä se? En muista paikka. Joo. Käytiin siellä kyllä. Tai käytiin siellä. Joo. Mitä te sitten... Olette sitten niin kuin linnakkeella vai partioporukkana vai mikä se teidän tehtävä? Se on paremmin partioporukka, missä meitä oli muutama äijä vaan. Joo. Pyöriinkä ajettiin siellä ympäri maakuntia. Joo. Pitikö teidän niitä desanttia ehkä vai mitä työ? No etittiin niitä ja löydettiin. Yksi aina tulee. Muistatteko sen tapauksen paremmin? Mitä? Muistatteko sitä tapausta mitenkään paremmin? Mä muistan sen niin paljon hyvin, että sitä ei löydetty ja sitten meillä oli koira mukaan ja se koira löysi sen äijä. Ai jaa. Miten te saatte vain jostain tiedon, että jossain on nähty? Niin, no kato kun siellä oli sivilit ja sieltä tuli. Niin. Niin on nähnyt, että sieltä tuli alas joku. Joo. No miten semmoista desanttia lähdetään jahtaamaan? Miten se... Perää vaan. Eli menettekö te jossain ketjussa vai? No joo, ja se koirahan meillä oli, joka pelasti koko porukan tietysti. Joo. No, koira saa... Tai sillä äijällä ollut. Se oli ja sellainen, että Santti ja sille ei ollut pyssyn käynnissä. Joo. Minkälaisissa vehkeissä se oli? No se oli ihan tavallisissa pelallisissa vehkeissä, mutta siinä oli hydraatiot ja kumiveneet ja joo, joo. Se oli piiloitettu sun mettään. Joo. Löydettäisikö nekin? Joo, löydettiin. Joo. Kun se kävi silmissä näiden kanssa, kun tuo yksi iäisen poika, mä muistan sen nimenkin, niin se ampui sitä koipilla, kun se vuoksi karkuun. Joo. Joo, jouduttiin kantaa tätä päivä siellä sitä iäisen. Joo, joo. Ja sitten sanoi, missä me tehtiin tuon. Joo. Puhuko se suomi? Ei, vaan se oli risulla aina paittanut siellä. Mettästä tai sieltä, missä se liikkuu. Joo. Ja sen koirankin pyrkin asetua, se oli puukko sillä äijällä, niin löi koiraan mahaan, se kuolisi koira. Ai jaa. Se koirakin nyt sitten ei koiran, se oli sen koiran ajajan vika, kun se laski vallulle. Sen koiran niitä ei saanut koskaan laskea vallulle. Joo, sen ajajan vähän innättelemäänkin. Se oli sellainen 10 metrin ajalla. Joo. Joo. Minkä sortin koira se on? Joku sekarokone? Saksan painettu. Joo. Joo. Kuuluuko se koira teidän porukkaan ihan? Ei, vaan se tuli niinku täyttä Koiviston kannista. Joo. Muistatteko, missä päin tämä tapahtui, tämä Vesa? Oliko se juuri Karjalaisten kyllä, taikka joku sen? Joo. Onko se oli sillä mantereella? Oli, oli. No työ kannoitte sen sieltä pois ja joo. Joku muu sitten kuulutteli ja näin pois. Niin. Näin et oli sammuun sen, mutta minä täällä niin ei ole oikeus ampua ihan noilla. Joo. No ei niille desantille, jotka kiinni jäi, niin eihän niillä vissiin oikein hyvä kohtalo ollut. No ei, ja ne voidaan ampuakin sen loppujen lopuksi. Se ei kuulu taas löytä. Niin. Sitten oli, sinne, siihen oli joku sitten ihan oma porukkansa, joka niitä kuulusteli. Joo, ne tuli tänne Koivisto vähän toinen. Ai jaa. Siellä oli niin kuin se pääkallon paikka. Joo. No tuohan puhuitte tästä Everstin Reposesta, niin minkälainen mies hän oli? Niin kuin, olihan sitä juttuja ja tiesitte suuret? No, en mä tiedä, myös se oli hieno mies. Joo. Hän oli aktiivi upseeri. Vai? Oli.
Sillä muitakin silloin myyntiin ja myyntiin ja sanottiin Ulveen ja Tampuksen, mutta en tiedä sitä tällaista. Niin mä olen kuullut tuon kanssa, että se oli teikassa. Joo. Se. Ja siitä oli Miekkavaara toinen, joka ei ammuttiin varmasti. Ai jaa. Tämä Miekkavaara oli semmoinen herra, se oli tuota, se koitti tuli Viipurin kautta pois ja Reponen kun tapasi sen äijän, niin sanoi ensimmäinen mies oli, joka lähdet teikkiin ja niin sinne meni ja sinne jäi. Joo. Kun ei pysyn porukassa. Niin jos. Koitti lähteä muistelemaan sieltä. Joo. Tästä myntistä sanovat, että se oli kuitenkin niin kuin ammattimies, että hyvä upseeri ja tämmöinen. Mä hänestä tietysti. Oikein jätetään, niin mun on myntin kuva. Ai jaa. Jos. Muistan jonkun Tapin kuvan, että se on myntti tai joku. Joo. Arvo. Joo. Mä tiedän, mistä mä olen sen saanut. Joo. No sitä. Reponen oli varmasti mukava mies. Joo. Hän oli Eversti tai joku sellainen. Niin. Isompi. Tai Eversti, mutta joo. Muistatte sitä mitään muuta näitä desanttihommia, vai olisi tämä ainokainen? Ei, kyllä tämä oli ainakin minun kohan ensimmäinen. Joo. No se asemasotavaihe sitten oli suht kohta rauhallista kuitenkin teille. Ei se vähän siihen mitään. Tähän oltiin sitten, kun oltiin täällä. Tässä täällä. Sillain paikka kuin Punaukser Kou. Joo. Siinähän oltiin monta aikaa. Eikö se ole siellä rajan lähellä jossakin? No se ihan rajalla. Mut kumminkin sillä kannalla. Niin. No se löytyy kyllä se. Se on tuttu nimi kyllä. No on, siinä oli tuolta, siinä oltiin. Kesä, siitä oltiin yksi talvikin siitä. Mikä se, oliko se teillä vaan majoituspaikka vai? Mm. Vai niinku tukikohta vai? Niin, se oli siinä koko. Iso porukka siinä oli. Joo. Niin otettiin sitä jäitä siellä talven. Joo. Ja joo. Mutta sekin loppui siitä niin kamalasti, kun se räjähti se kenttä, kun ne otatti pois, tai koitti ottaa pois niitä pulloja. Mm. Tuo kun kairas niin lähelle sen nalliin ja se meni koko paskan ja viskuun. Käviks sinä kelleen tuhmaksi? Sehän hävisi. Kaksi tai kolme jäsen kuoli ja hevonen ainakin. Joo. Yksi pistään poika siinä meni ainakin ja siitä oli sieltä yksi karjalaisia. Niin se jäämintä, niin sehän taitaa olla just semmoinen, että ensin tehdään reikä ja joku tuikataan pullo tai niin. Hydron pullo, joo. Mitä siellä pullossa on sisällä? Ei, joku räjähdys. Räjähdysräjähdystä pullossa. Joo. Se on sellainen linja vedetty ja sitten maistaa niin lanka, että ne sieltä maistaisi räjähdyttää, jos tarvii. Joo. Tarviko niitä? Ei, mutta se räjähtikin omineen, kun joku kohti, kun laitettiin pois niitä pulloa. Joo. En mä ollut silloin, mä olin siinä rannassa saunan lämmittäjäksi sinä päivänä. Ja siihen juoksin sinne Punaukseri, kun se viskaali kenttää ja kirosi siellä ovestun pääsyksissä. Joo. Se vänskä oli siellä ja se kun sanoi, että pitkin olla siellä kentällä. Ai jaa. Se tuli se toivuus. Ja sanoi, että kun siellä olisi kiltoinen meni esiin. Kuka se tämmöinen vänskä on? Niin, minä en muista. Oliko sillä sitten, olisi teillä jotain hankaa? Ei, vaan kun se on niin kuin vatti, eikö se olisi pitänyt valvoa siellä työmaalla? Niin. Sanotaan, että sitä jään yli kuitenkin ainakin alkuvaiheessa tuli jonkun verran sitä venäläistä. Sanotaanko nyt sitä desantista tai tiedustelijasta tai mistä hyvänsä. Mm. Mutta se teidän kohdalla ei semmoista. Ei tullut. Eikö sillä näkynyt latuja tai mitään semmoista? Ei. Joo. Siellä partio tuli siellä rantoon kaiken aikaa yöllä ja päivällä. Joo. Siinä ei näkynyt mitään venäläisten laivoja tai semmoista. Ei. Oliko se Jukkolan linnake jossain siinä lähellä? Vai oliko Jukkola täällä pohjoisemmassa?
nimen muista Jukkola, mutta en näytä sitä. Se on lähempänä Koivistoa. Se on siinä jossakin niin kuin Ino ja Koiviston puolesta. Mutta ei se tärkeää. Meni Inossa, että mä en ole käynyt. Joo. Ja sillä välillä tähän Koivistoon tällä välillä. Joo. No, kävitkö tuo Kannaksen nyt muualla kuin siinä ihan rannikolla? Ei siellä. Kävin siellä. Rautatiepatteri joskus. Siellä on iso 8-luvun patteri. Ja ylempää. Tarkasti kannaksetta. Joo. Mutta se oli niinku enempi huviksen. Ei, se oli ihan vain. En näe missään sopimassa ollut kapiileksen siellä kivintakaan. No miten se lähtö sitten tuli, kun sota rupesi lähenee loppua? Niin, niin pois lähtö. Niitä ylipäänsä, niin miten sinne mielialat siellä? Eikö se jossain vaiheessa rupesi tuntumaan, että se Saksakin häviää sodan ja ainakin ei ole niin voitolle enää? Niin, mä tiedän, siellä on vähän tietysti porukalla. Meillä ei ainakaan ollut mitään siellä. Joo. Ja lähdettiin kiireestä. Joo. Olitteko tosiaan punaupseerikouluun silloin? Kun oli, mä muistan senkin. Siinä oli maantie, jos siitä vielä toinen tie oli siellä ylhäällä vuorilla, että siellä meni. Niin. Niin melkein rinnan tultiin. Ryssät oli siellä ylhäällä ja mä mentiin jalalla. Ai joo. Koivistolla helvetin myös tyyntiin. Joo joo. No se tuli sitten se suurhyökkäys niin nopeasti. Joo. Koivistolla päästiin Humalioon ylitte, päästiin niin ryssät. Lapikon jyrittäjä sitten taas kiireistä Koivistolle ja veneisiin ja saareen. Joo. Tuota, sitä lähdöstä sen verran vielä, että sitten kun se venäläinen rupesi siellä kesäkuulla 44 tulemaan, niin tuota, ampuiko ne niin kauas, mitä te olitte siinä rajassa? Eihän tuo niin kuin keskitykseen sillä lailla joutu. Ampushan ne Yhimäen puolen ylitti sen. Niin, just niillä isoilla. Joo. Ja ne ampui siihen, missä tuo oli. Viisi tuumat tykki. Joo. Ja lentokoneita varmaan piisasi. Niin. Joo. No miten se, mistä te sitten huomasitte lähteä siitä pois, sieltä kun rupesi tulemaan sitten joukkoja sieltä? Siihen tuli jo Valkeasaarista. Niin. Pari päivää ennen ne poikia tuli kävelemään, sanoi lähteä tekkiä, kohta tulette. Joo. Ne oli aika pyörryksissä. Siellä oli aika pölly Valkeasaarissa. Joo. Sitten lähdettiin, oli määrä lähteä. Joo. Mutta miltä se, kun tuo kerkistä vähän aikaa sitä sivusta katsoo, niin ei siinä tainnut mitään sen kummempaa kurjaa ja järjestystä olla, kun ne tuli siellä. Ei ollut mitään. Oliko niillä ukoilla pyssyjä mukana? No, olihan niillä jotain vehkeitä aina mukana. Joo. Kyllä mitäkin. Kyllä ne aika vähin vehkeet jäi. Kyllä melkein tornakka oli siellä, sieltä loput jäi. Joo. Ei mulla ainakaan ole enää kuin leipä, laukku ja pyssy. Joo. Kaikki muut oli lukku. Joo. No tää porukka, joka siinä punaukseerien koululla oli, niin oliko siinä just näitä ruotsalaisia? Oli siinä niitäkin, mutta enimmäkseen oli just noin länsisuomalaisia. Joo. No missä se kävi tää konekiväärin lukon mettään? Se oli jossain saaressa. Joo. Tiuri tai mikä se nyt siinä? Tai Tiisari, mikä se? Joo, joku siinä Koiviston. Niin. Mutta se oli tässä vetäytymisen aika. Joo, joo. Mitä en muista nyt saa. Mutta jouduitte siinä nyt sitten kuitenkin jonkunlaisen kärhämäkiin. No olihan siellä nyt koneet pöllytti niin pirusti ja... Joo. Mutta ettei se nyt suuremmasta. Joo. Ja te ette joutunut sitten niin Viipurin lahden. Ei. Joo. Ne oli jo ohi jo siinä. Just tosta. Eli Koivistolta oliko se niin, että sä Jäkkijärvelle teet tuo? Niin, ja toiset tuli Haminaan. Just. Se oli laivoa täyteen se ropakko silloin. Ja joo. Ne sai sen hämättyä silloin ryssin, kun niillä oli meininki työllä lähteä saarista. Joo. Oli kirkas aamupäivä, kun ne lähti. Joo.
Mutta täällä oli just silloin siellä Leningradin puolella, ja se kova rähinä, niin ne oli kaikki porukka siellä. Joo, joo. No siinä oli tuuri. Niin, siinä oli tuuri, ja se, sen lauman sieltä merelle tapasi, niin ei se monipoitu kotiudesta. Joo. No, oliko se loppusota siinä Säkkijärvellä vai missä tuo, minne teet sitä vielä? Enää oikeastaan ole missään sodassa muuta kuin. Niin, mutta se sota-aika. Niin. Säkkijärvellä, kun mä tulin ensimmäiseksi pontiksi, tulin kotiin. Pienen vaan sinne ja kyttäsin autoon. Joo. Tämä oli herroja ihan täyteen kotoa, kun täällä koulutettiin alukkaita. Joo. Yksi lupien niin portin vastasi, kun minä tulin ja kyselin, kuka ei väijä ole. Minä olen kyllä näkemään koti tulla, mutta en tiedä, mikä siellä sinä mies on. Mut menitte vielä takaisin. Haastattelua 17. huhtikuuta 1998. Niin, elikkä tää oli nyt sitten talvi 42 ja... Niin, jos siihen kuuluu kyllä vielä ne hirmu pakkaset. No niin. Se ne 50 asteen pakkaset ja tää leimaa antavaa oli sitten tää joukkueiden pienet vahvuudet. Joo. Eli te ette olleet saaneet sitten täydennystä.